Yritin kuulkaapas viimeiset sentit pelata 20 sentin panoksella, että saan niin kuin saldon nolliin, mutta Rise of Olympus yllätti. No, eihän tämä nyt muolimoo mullistavaa summa noin niin kuin rahallisesti ole, mutta miettikää, katsokaa saldoa. Tästäkö noustaan, kuulkaas. Viimeinen spinni. Näin se vaan, kuulkaas, voi kelkka kääntyä. Minä pidän teidät ajan tasalla, kuinka tämä jännitysnäytelmä etenee. Nyt vaihtuu sitten peli. Katsotaan, mitenkä käy. 79 senttiä oli saldoa. Olisiko eeppistä, kun jonnekin kiloon pääsisi? 1000 euron kotiutus. 79 sentistä. Täällä ollaan jo, kuulkaapas, sitten kärkän tyynissä. 40 sentin mollukalla kokeillaan, mitä tuumailee hän. Garga oli niin sanotusti nukkumassa. Testataanpas tällaista Das Boot. Tämä on Das X Boot. No Limit Cityn peli. Voi maksella ihan jäätävät summat. Yleensäkin No Limitin peleissä niin potentiaalia kyllä löytyy, vaikka muille jakaa niin sanotusti. Jaha, mitäs täällä tapahtuu? Oho, 11 jörgenssiä. No onhan se nyt parempi kuin ei mitään. Siitäkö lähtee puildaamaan? Siitäkö lähtee? Ei lähtenyt. No. Hyvä oli pötkylä kyllä. Hyvän pötkylän rakenti tuohon keskelle. Startti oli erittäin hyvä. No, kyllä se sieltä vielä. Mulla on nyt semmonen kitkä ja kutka, että... Sieltä se kuulkaas törähtää vielä. Tää ei kyllä mene minnekään, koska sieltä on tulossa toinen tuhoaminen. Nope. Mutta tässä sen näkee. Miettikää, 79 senttiä oli. Niin kaikki on mahdollista. Tästä jos tonni nyt nousee. Ois kyllä. Aika eeppistä, niin sanotusti. Kävin muuten ihan by the way tuolla sähköpotkulaudalla vähän pärtsäilemässä, niin on siellä aika viileä keli. Mitä? Mitä? Ei taida nyt tämä kyllä edistyä yhtään minnekään. No kyllä se on se karka. On. Mutta
Sieltä ei tullut ydinpommia ainakaan. Ei tullut vielä sieltäkään. Mutta tiedättekö mitä? Garga tällä lailla kiusaa. Se kiusaa. Meillä on tämmönen vähän spesiaalisuhde. Minä tiedän mitä tämä tarkoittaa. Seuraava onkin sitten kunnon mällykäinen. Jaha. Mitäpä kehittelee hän? Hän kehittelee semmoista. Siihen vielä lisää Wildi. Hyvä. Hyvä. Nyt Wildi viilto, niin se on varma karka, koska on tulossa luhari. Anna sen päälle. Päälle kyllä tuli, mutta ei tullut semmoista settiä, mitä minä tarkoitin. Vielä on chanssit. Tiputa sininen päälle. Sininen, pikkusininen sinne. Come on. On se karka. Näin se kulkaas kaivaa. Näin se kaivaa. No oli tää parempi. Tää oli parempi kuin ensimmäinen. Heittämällä mentiin yli ensimmäisestä. Tästä on hyvä jatkaa. Tästä on erittäin hyvä jatkaa. 79 sentistä. Think about that. Everything is possible. Never, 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 ever give up. Hyvin hurluttaa. Kyllä. Kokeillaanpas Wild Frames-peliä. Minkälaisella tuulella on tämä? Okei. Ai. Ei ihan 40 päästä. Ei riitä minnekään. Ei minnekään. Saadaanko huge win? Ei saatu. No, 10 tuli. Onhan se parempi kuin ei mitään. Sen pitäisi tuon wildcardin tulla silloin, kun siinä on jo valmiina tuolla niitä wildeja. Niin kuin nyt vaikka, niin tuohon väliin semmonen kunnon pötky. Silloin se lähtee buildaamaan kyllä aika mukavasti. Kokeillaanpas tämmöstä Gigajar Cluster peliä. Tää on ilmeisesti semmonen vähän niinku uutuuspeli. Ja mulla on tässä nyt panoksena niinku taittaa olla 90 senttiä. Tässä on ilmeisestikin niinku nyt parempi mahdollisuus saada se bonaari tai jotain sellaista. En tiedä. En tiedä sitten, että mitä hyötyä tästä on, mutta katsotaan. Gigajar. Aha, suuri voitto. No. 26 jöröä. Tuolta pystyy laittamaan tommosen lisää hommeli, niin sillä on niinku paremmat chanssit saada se bonus kai. Eihän näistä tiedä.
Mutta saatiin ainakin nyt big win ja kokemusta, jos ei muuta. Vaikuttaa kyllä melko mielenkiintoiselle pelille. Gigajaar. Hypätkää sille vierekkäin, ihan vierekkäin. Ei! Vaan ihan vierekkäin olisi pitänyt. Tästä ei bonaaria vaan tule. Ei, siihen hyyty. Vai saatiinko se? Vähän huijasin teitä. Maksan nyt jotakin. Come on. Pay something huge, absolutely phenomenal, massive win, thank you. Ei tämmösiä räkisvoittoja, vaan kunnon pommeja, kärise, tirise, tee jotain. Kärisen nyt. Tirise. Seitsemästä kymmenestä yhdeksästä sentistä. Näytä, että päästään 1000 euroa. Sieltä nyt tonnin voitto. Tuliko sieltä 41 euroa? No niin. Anna mennä vaan. Hyrskytä. Lisää herkkua. Herkkua lisää. Siihenkin hyyty. No, paljonko sieltä tuli? Hei, miettikää. 79 senttiä oli balanse. €114 jo. Tästä on hyvä jatkaa. Multa loppuu vaan akku tästä kamerasta. Näin ikkäästi. Näin ne hommat aina muuttuvat.